Se oli huuliharppukvartetti Sväng ja kappale oli Eksyneen tango. Tervetuloa Eero Turkka ja Jouko Kyhälä. Hyvää huomenta. Siinä oli menoa ja meininkiä. Oli. Hei, te olette todella omalaatuinen ryhmä, näin voisi sanoa. Olette tehnyt yli 10 vuotta jo ihan omanlaistanne musiikkia huuliharpuille ja kiertäneet yli 20 maassa esiintymässä. Mm-hmm. Kerrotteko vähän, että mistä tämä kaikki lähti? Tämä alkoi 2003. Mä opetin Sibelius-akatemian kansanmusiikin osastolla tätä Eero Turkkaa ja toista solisti Eero Grundströmiä, heille huuliharpun soittoa. Tämän herran piti siellä tehdä konsertti omia sävellyksiä. Meillä oli innostus, me oltiin kuultu tämmöistä EP-levyä romanialaista huuliharpputrioa, joka soitti kansanmusiikkia tällä kokoonpanolla. Ja siitä vähän otettiin inspiraatiota, että mekin halutaan tehdä meidän omaa musiikkia tämmöisellä yhtyeellä. Siitä se lähti. Eero Turkka sävelsi kokonaisen suiten Balkan tyylisiä sävelmiä ja yhtäkkiä se mopo karkas käsistä. Ja tässä sitä ollaan. Kyllä. Jo monesko levy teiltä nyt juuri tuli? Tämä on nyt viides levy. Viides, näin just. Mm. Te olette siitä ovella yhtyä täällä Suomessa, että te tunnetaan huomattavasti paremmin ulkomailla. Miksi? No, Suomi on ehkä aika pieni markkina-alue loppujen lopuksi niin kuin yhdelle huuliharppuorkesterille. Että se on, Saksa. Saksankieliset maat on niin kuin oikeastaan paras alue. Meillä on itävaltalainen manageri, joka sitten meitä kaupittelee sinne, mutta ollaan käyty Meksikossa ja Japanissa ja monessa maassa, 20, vähän reilu 20. Hei, kuinka vaikea soitin huuliharppuun? No ihan aluksi se on todella helppo. Kaikki osaa puhaltaa ja imiä ilmaa ja se tuntuu helpolta, että näin se lähtee, mutta sitten se seuraava porras saada sieltä yksittäin ääni, niin se onkin yllättävän vaikea ja sitten se seuraava askel siitä vielä eteenpäin, niin se on sitten jo todella vaikea, että se varmasti vaikuttaa siihen, minkälainen mielikuva ihmisillä on tästä soittimesta. Että sehän on semmoinen simppeli soitin, millä ei voi soittaa kuin yksinkertaisia asioita, koska valtaosa ihmisistä ei ole kuullut, mitä tällä soittimella voi tehdä. Ja se mielikuva, mikä mulla oli huuliharpusta, on se, että se on tämän kokoinen suunnilleen pieni. Teillä on aika isoja ja valtavia, erikoisen näköisiä vielä nämä. Kyllä joo, meillä on niin orkesterisoittimia, siellä on bassohuuliharppu ja tämmöinen harvinainen harmonetta, reliikki 50-luvulta. Sointopeli ja sitten on näitä kromaattisia, diatonisia, näitä tavallisia, mitä nämä Eerot soittaa. Tämä on ehkä vähän epätavallisempi diatoninen ja sitten ihan näitä pieniä myös on. Ja siis kahdelta puolelta soita. Tämä on tämmöinen kaksipuolinen. Tämä äskeisessä kappaleessa tässä on niin kuin, tämä on itse viritetty duuriharpusta molliharpuksi. Molemmilla puolella on eri molli ja sitten kun on tämmöinen vähän haastavampi kappale, niin sieltä joutuu poimimaan aina toiselta puolelta puuttuvia säveliä. Tässä saa tietysti ilmaisen vau-efektin, kun se näyttää hirveän hienolta. Tähän nimenomaan syy säveltää tälle harpulle on se, että saadaan muutenkin vau-efektiä ihan kohta. Nimittäin seuraava kappale, minkä olette luvanneet soittaa, niin sen nimi on Kyytiläinen ja siinä on aika mielenkiintoinen tarina tässä takana. No joo, mä sain niin kuin, tää on vähän tämmönen tummahenkisempi kappale ja tällä on semmonen taustahistoria, että mun isän isoisä oli meidän sisällissodan aikaan kommunistien kansanedustaja ja mun äidin isä oli valkoinen maanviljelijä ja kun tää veljessota syttyi, niin mun äidin isoisä oli kyyditsemässä isäni isoisää rajan taakse ja hän sinne jäi lopullisesti Neuvostoliiton puolelle ja sitten kuitenkin nämä mun vanhemmat pari sukupolvea myöhemmin niin päätyivät naimisiin pienessä pohjalaiskylässä. Sitä ei välttämättä hyvällä katsottu, asiat ei unohtunut. Mun mielestä se on niin hieno rohkeuden osoitus, että tein heille tämän kappaleen. Se on just sitä, todella uskomaton tarina. Ja nyt me kuullaan se. Kiitos. Huuliharppujen kertomana. Mm.
Moi.